vitsit mielisairaalassa. Mielisairaalassa vieraillessani kysyn johtavalta psykiatrilta, miten voidaan päättää, onko potilas sijoitettava laitoshoitoon vai ei? Helposti. Täytämme kylpyammeen vedellä. Annamme sen jälkeen potilaalle T-lusikan, kahvikupin ja ämpärin. Potilasta pyydetään tyhjentämään amme. Ymmärrän, sanoin minä. Normaali ihminen käyttäisi ämpäriä, koska se on suurempi kuin T-lusikka tai kahvikuppi. Ei, normaali ihminen vetäisi ammeen tulpan irti. Haluatko ikkunapaikalla olevan sängyn?